sentään. Hyvää iltaa, Roope. Ansa Kynttilä, mä oon monta viikkoa. Opettaja puhuu. Ja köyhän miehen Mikko Leppilampi, ole hyvä. Ansa Kynttilä, mä oon monta viikkoa kerännyt rohkeutta ja nyt mä aion sanoa tän ihan suoraan. Sä oot aivan sairaan huono opettaja. Ai millä tavalla huono? No ensinnäkin sä et osaa olla yhtään kannustava. No voi hyvät hyssykät. Viimeksi eilenhän minä kannustin yhtä oppilastani ottamaan rohkeasti seuraavan ison askeleen. Ai lukioon. Lähimpään kaivoon. Näin. Eikö, kun tätä mä just tarkoitan, Ansa, sä puhut ihan hirveellä tavalla sun oppilaista. No totta kai puhun. Näinhän kaikki opettajat puhuvat oppilaistaan. No ei todellakaan puhu. Voi Roope kulta, haluatko sinä kuulla, mitä tapahtuu, kun välituntikello soi ja opettajan huoneen ovi sulkeutuu? No mä en ole enää ihan varma. DJ, let's burn this motherfucker down! En tiedä, mitä tapahtuu, en tiedä, miksi kerään. 30 kotiin läksy, jossa ei ole mitään perää. Sä joudut tekemään. Kynttilä!